Mä kerron teille hauska tarina. Asuin siellä semmoisen Petterin laitin luona ja Petterillä oli samojeidi. Ja se oli siinä pihassa laitin. No sit kerran mä näin, ettei se ollut siinä. Ja mä lähdin kävelemään kylillä. Mä löysin siellä. No, mä olin vielä, että mulla oli siinä tuttava mukana, niin me suurella kaivalla käytiin se kiinni, niin me joku harunpakka ja vietiin se sitten Petterille. Me päästiin sinne, niin Petteri sanoi, että toi ei ole mun sanoa. Niin on kaikki niin saman näköisiä. Tää on aika pieni.